Olemme Sari ja Arto, suomalainen pariskunta, joka toteutti unelmansa ja muutti pääkaupunkiseudulta Piemonten maaseudulle. Remontoimme yli 100-vuotiasta 664 taloa 450 metrin korkuisen kukkulan päällä Monferraton viinialueella. Haaveenamme on remontoida ja sisustaa talon pieni majatalo, keramiikkapaja ja tilausravintola sekä oma kuntosali. Puutarhassa unelmoimme hyötykasveista ja ehkä myös kanoista ja kaneista. Mukana matkassa ovat kissamme Uuno ja Tähkä. Kanavallamme seuraat arkeamme Italian maaseudulla. Tervetuloa mukaan! Niin, Suomessa ja vanhoilla kotiseuduilla täällä Tapanilassa tultiin käymään ja vähän käymään kävelyllä. Kävi hakemassa passin tosta R:ltä ja nyt sitten ajateltiin, että käydään katselemassa, että mitä täällä näkyy. Onko ne kotiseutuja, jos me ollaan vaan välillä asuttu täällä? No 15 vuotta jos asuu jossain. No ei ne kotiseutuja kyllä ole. Olet ihan oikeassa. Kotikulumia. Kotikulumia. Joo. Hyvä korjaus. No okei. Okay. Siinä on Tapanilan vanha ala-aste ja nykyinen kylätila. Täällä on nättiä tämmöstä. Mitä tää on? Vanhaa tämmöstä Puutaloaluetta. Puutalo- ja huvila-aluetta. Niin, eikö tää ollut mökkeilyalue alun perin helsinkiläisiä? Kyllä. Helsinkiläisten huviloita joskus 100 vuotta sitten. No, onko ollut mukavaa olla Suomessa? On ollut ihan mukavaa olla Suomessa. Vähän ollut vilposet kelit, jos vertaa siihen, mitä oli lähtiessä Italiassa. Oli jo kevät tulossa ja 15 astetta ja niin edelleen, niin siihen verrattuna aika kylmiä päiviä. Lähemmäs 20 astetta on ollut parhaimmillaan. Nyt toki on aika tämmönen. Nyt toki on vaan pari astetta pakkasta, mutta sitten aika kova tuuli. Niin, aika tämmönen kova ja napakka tuuli. No niin, minä vähän kaunista vaimoa kuvaan tässä kävelyllä. Mikä maantien rosvo minulla on täällä? Tosi kova tuo tuuli. On aika tämmönen kirpakka. Onko mukavaa ollut? Ei kyllä. Tuulee ja nyt näkyykö toi oikein tuuli pyryttää noita lumia. Täällä vähän niinku luntakin tulee. Aika kylmä minun. On aika kylmä kieltämättä. Mutta kesällähän täällä on tosi kaunista ja mukava. Kyllä. Ja kohta pitää jo lähteä. Niin, minä lähden tonne Italiaan takaisin itse asiassa. Huomenna. Joo. Huomenna jo lento takaisin. Pari viikkoa mennyt tosi nopeasti. No niin on kyllä. No niin, nyt sitten vielä 2,5 tuntia ajoa tonne kotiin. No, suurin osa matkaa on moottoritietä, eli menee kohtuullisen joutuisasti. Tämä se on erikoinen auto, 3. kertaa ajaa tästä nyt. Jokohan se löytäisi ulos täältä. Se ei ole kyllä oikea reitti se. On kyllä huikea lämmin päivä. Aika suuri kontrasti siihen, kun tulin Suomesta, niin siellä oli vielä ihan täys talvi päällä. Ja täällä on auringossa 20 astetta ja kukkia tulee ja kevät edistyy nopeasti. Killiketkin on oikein niin kuin nauttii, kun on lämmintä. Aurinko jo kivasti lämmittää. Ja tiilet on lämpimiä. Voi kivellä ja tiilellä vähän makoilla.
Ootko sä täällä pärjännyt hyvin kissavahtien kanssa? Ruusutkin on talvehtinut ihan näköjään hyvin. Seuraavaksi voisi käydä vielä vähän vilkaisee, että onko riistakameraan tarttunut mitään ihmeellistä. Ehkäpä me tehdään se seuraavaksi. No niin, katsotaan. Vähän nopeammin toimii, kun menee tähän lähelle, mutta periaatteessa se pystyy siihen tuolta kauempaakin kattoon tämän kameran. Onko täällä näkynyt epäilyttäviä asioita? Katsotaan vähän. Tässä on jo aika monta päivää nyt välissä. Ei ole ihan käsitystä. Lähdetäänpä kattoon. Siellä on ketturepolainen. Vakio vieras. Tää on hyvä tää kamera, tätä ei joutunut lataamaan yhtään kertaa. Eli se on kaiken tarvitsemansa niin kuin virran saanut tuosta pienestä aurinkopaneelista, mikä tuossa päällä on, joka ei on niin kuin aivan olemattoman kokoinen. Ja eihän tähän nyt paista edes niin kuin suoraan aurinko, mutta niin se vaan pysyy käynnissä. Kauriita. Lähinnä kiinnostaa ne sudet, ettei ne nyt ole tässä sitten pyörimässä. Tää on toki aidataan tää piha sitten vielä, mutta kuitenkin. Tuolla on niinku eilen yöllä aivan mahdoton trafiikki. Jospa täällä luonto ja eläimet heräilee kevääseen. Kuitenkin kettu on niinku ihan samoja reittejä menee. No joo, onhan täällä monenlaista. No niin, mennään pojat. Sieltä tulee tähkä, jee! Tuleeko Uno? Tule. Ei kyllä tarvis takkia, mutta ei osaa jättää poiskaan. Tule Uno! Ai jaa, pitääkö sinua houkutella? Onko vähän iso keppi? Ehkä pikkusen. Ei nyt sattunut pienempää. Tule. Mennään. Miltäs meidän oliivipuu näyttää? Se vähän kyllä kärsinyt, mutta no, on siinä ehyitäkin oksia. Tässä yksi on haljennut aika pahan näköisesti. Varmaan tämän viikon lopussa sais sitten jo ajaa ruohon tältä palstalta. No niin, sieltä tuli tää Unokin reippaasti ja tähkä tuli jo vähän aiemmin ja pisti pötkölle. Nyt on helmikuu 23.
Piha on aika myllätty. Tältä päivää työmiehet on jo lähtenyt ja voidaan käydä vähän kurkkaamassa, mitä on tapahtunut sinä aikana, kun on ollut pari viikkoa pois. Onkohan tää nyt viritetty tää ovi takas vai onkohan tää nyt vaan, ei kyllä tää on vaan varmaan laitettu tää. Jep, joo. Mä en oo nyt tonne varmaankaan menossa. Siellä on vielä aika paljon noita tukirakenteita ja noita tolppia, mitkä tukee valua. Betonin valua. Katsotaan vähän mitä meillä täällä oikein on. Täällähän on uusi lattia. Mitäpä tähän muuta voi sanoa? Siinäpä niitä harkkoja on. Se oli aika erikoinen tuo heidän tapaansa valaa. Koska tässä on niinku, nää on vaan leikattu sitten rälläkällä poikki nää tukipalkit. Tuossa sitä varmaan sitä uutta seinälinjaa on, tai ainakin tuosta kohtaa se on nyt tuettu. Mielenkiintoista. Nyt on ollut toinen työmiehistä tuolla remontoituilla asunnollakin tekemässä asioita, edistämässä. Ehkä nyt ei kauheasti näkyvää edistystä ole tapahtunut, mutta joka tapauksessa. Ja toinen oli tää aita, joka on nyt siis turvallisuussyistä laitettu tähän pudotukseen, niin ei käy mitään vahinkoja. Vähän mukavampi tässä sitten viettää aikaa tässä pihalla, kun ei tarvi miettiä, että tippuuko joku siitä.
tähän tuli tällainen L-muotoinen aita tehty. No, voisiko sanoa, että käsityönä. Eli tähän tuli tällainen mun mielestä tämmönen aika klassinen ja nätti portti, kun siinä oli aiemmin joku ihan köpö. Täytyy itse asiassa ottaa nämä vanhat pois. Niihin oli ihan viimeisenä köytetty vaan sellainen portti, mikä nyt itse asiassa taitaa näkyä tässä. Ja saa lukkoonkin tarvittaessa. Ja tästähän tulee sitten käyntiä tänne vuokrattavien asuntojen puolelle. Tehdään tähän sitten tämmönen kulkureitti ja siihen tulee itse asiassa sitten semmonen puuterassi, mikä menee tästä koko matkalta. Tai näin ainakin suunniteltu. Katsotaan sitten mitä toteutetaan. Enpä sano mitään, että mikä kukka on kyseessä, mutta tällaisia täältä puskee. On ollut tosi lämpimiä päiviä. Tän aamun lämpötila ei ollut mitenkään vakuuttava ja ehkä vähän sumuinenkin tää keli, niin kuin ehkä näkyy tuolla suunnalla. Mutta tosi lämmin päivä tästä tulee. On kyllä mukava. Ei ole liian kuuma, mutta on riittävän lämmin. No niin. Uuno. Nuhaan enää. Käydään Uunon kanssa tänään eläinlääkärissä. Käydään vähän näyttämään tätä silmää. Ja on ehkä ollut, vaikka on tiedossa, että Uno on koko ajan vähän nuhainen, niin nyt on ehkä ollut vähän poikkeuksellisen tukkonen tapaus. Niin katsotaan, pystytäänkö tekemään asialle jotakin. Sehän johtuu tuosta mikä on aiheuttanut tuon silmänkin poistamisen semmoisesta viruksesta. Se jättää sitten tommosen pysyvän nuhan. Siksi meillä Uunoa sanotaan nuhan enäksi. No sitten ranskalaiset parvekkeet laitetaan myöhemmin tuonne toiselle puolelle, kun päästään sinne asti. Ne kuitenkin toimitettiin nyt jo. Ja sitten täällä takapihalla on tällainen pieni pätkä tohon tiputukseen. Saatiin siihen portti. Ihan turvallista liikkua täällä pihalla, jos on vaikka lapsia. Niin, se piti sanoa vielä, että tää vielä kiinnitetään sitten, kun kaverit tulee seuraavan kerran. Niin tää nyt vähän antaa myöten ja varmaan heiluu vähän, mutta ei nyt toki ole tarkoitus siihen kauheasti nojailla. Ruusu meinaa lähteä omille teilleen, miten minä sen paremmin tähän kiinnittäisin. Eikä nyt vaan. Tosta pieni pujotus, no se pysyy hetken aikaa. Tähkältä löytyi jo 2 punkkia eilen. Tänään laitetaan nyt punkkilääkkeet iltaruokaan. Sitten tällä puolella, tuossa grillin takana on vielä yksi paikka. Tai itse asiassa tässä on nämä molemmat puolet. Tähän tulee sitten aitaa ja sitten tähän tulee tähän pudotukseen myöskin. Mutta tähän tulee sitten semmonen pieni perkola, mihin ne yhdistyy sitten, niin ne laitetaan kaikki yhdellä kertaa.
Kiitos, että olit mukana. Tilaa kanava, jos haluat jatkaa matkaa meidän kanssa. Ja kerro kommenteissa, mikä oli sun suosikkikohta videosta. Kiitos. Miettucelli, unelmaelämää Piemontessa. Miettucelli, unelmaelämää Piemontessa. Miettucelli, unelmaelämää Piemontessa.